Juupajoki on vireä pieni kunta koillisella Pirkanmaalla, vain 3 vartin päässä Tampereesta. Juupajoen Kopsamon kylään on juuri valmistunut kyläosa yleiskaava, joka mahdollistaa rakentamisen uusille avarille tonteille. Kopsamon kylä on kaunista kumpuilevaa viljelysmaisemaa sekä valtakunnallisesti arvostettua kulttuurimaisema-aluetta. Kylän vanhimmat rakennukset ovat 1700-luvulta. Kyläosa yleiskaava sekä alueen yleispiirteiset rakennustapaohjeet tukevat Kopsamon kylän kehittymistä kulttuurimaisema-arvoja kunnioittaen. Kaavalla osoitetaan alueelle noin 50 uutta rakennuspaikkaa, joihin rakennuslupaa voi hakea suunnittelutarveratkaisun kautta. Asuinrakentamisen yhteyteen voidaan sijoittaa tiloja myös pienimuotoisille palveluille tai työtiloille. Kylän vesialueisiin kuuluu muun muassa Sahajoki, jonka suu on maakunnallisesti arvokas lintujen levähdysalue. Joelta on Kopsamojärven kautta vesistöyhteys ja melontareitti Längelmävedelle saakka. Kopsamon kylällä on elinvoimainen kyläkoulu sekä lähikauppa. Kylän kehittämistä tukevat uusi kevyen liikenteen väylä sekä alueella valmiina olevat vesi- ja jätevesiverkostot. Juupajoen keskustaajamassa noin 5 kilometrin päässä ovat muut keskeiset palvelut, kuten yläkoulu, päiväkoti, kirjasto, liikuntahalli ja kuntosali sekä terveysasema. Kopsamon kylältä on sujuvat yhteydet lähikaupunkeihin Orivedelle, Tampereelle, Jämsään, Mänttä-Vilppulaan ja Ruovedelle. Juupajoen kunnassa on hyvä työpaikkaomavaraisuus. Kunnan merkittävimpiä työnantajia ovat UPM:n Korkeakosken saha, J.P.J. Woodin saha, Millog Oy sekä Helsingin yliopiston Hyytiälän toimipiste. Kunnassa on myös useita kone-, maansiirto-, rakennus- ja palvelualan työpaikkoja. Tule ja tutustu, meillä viihdyt varmasti.